Tervetuloa tosiaan kuuntelemaan Baroman webinaaria otsikolla Työhyvinvoinnin johtaminen itseohjautuvuuden aikakaudella. Ja tosi mukava, että teitä on siellä iso joukko kuuntelemassa. Mun nimi on Kalle Pulkkanen, mä toimin palvelujohtajana Barona Työkykypalvelut Oy:ssä. Kerron siitäkin lyhyesti tuossa kohta, mutta meillä on ihan mahtavat vieraat tänään ja haluan heidät ensin toivottaa tervetulleeksi. Eli meillä on Hanna Kankainen UPM:stä. Tervetuloa Hanna. Ja sitten Mia Savaspuro Miltonilta, ja hän myös tietysti tietokirjailijana tunnettu, niin tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Jes, pääsette kohta esittelemään ittenne vähän seikkaperäisemmin, mutta tosiaan lyhyesti Barona Työkykypalveluista, joka tosiaan tätä webinaaria nyt sitten hostaa tänään. Ollaan työkyvyn johtamiseen erikoistunut yritys ja erityisesti sitten erilaisia valmennuksia siihen työkyvyn hallintaan liittyen järjestetään. Ja sitten, että minkä takia tällainen aihe, kun työhyvinvointi ja itseohjautuvuus nimenomaan työkykypalveluilla, niin ne on tosi tärkeitä aiheita meille sekä niin kuin omassa johtamisessa että sitten myöskin niissä palveluissa, mitä järjestetään. Ja mahtavaa, että ollaan tällaiset vieraat saatu tänne tänään paikalle. Olisiko niin, että Hanna tosiaan esittelee ensin itsensä ja sitten vielä Mia. Kiitos Kalle. Joo, mä olen siis Hanna Kankainen ja toimin tällä hetkellä UPM:ssä vastaten meidän OH-asioista globaalilla tasolla ja oma tausta on valtiotieteilijä ja olen ollut varmassa töissä aikaisemmin, jossa katselin vähän laajemmalti näitä erilaisia organisaatioita ja erilaisia työkykyjohtamisen tilanteita, ja sitä ennen olen sitten ollut erilaisissa yrityksissä tekemässä tätä ihan kädet savessa myöskin, ja tältä osin niin itsellä hyvin monipuolinen kokemus sekä niin kuin HR-asioista että sitten puhtaasti näistä työkykyjohtamisen ja työhyvinvoinnin asioista. Omassa esityksessä käsittelen työkykyjohtamista itseohjautuvuuden aikakaudella oikeastaan niin kuin systeemisestä näkökulmasta. Hyvä, kiitos. Ja sitten Mia. Joo, tervehdys kaikille. Mun nimi on tosiaan Mia Savaspuro. Hienoa, että olette siellä kuuntelemassa sankoin joukoin. Mä oon tässä viimeiset ehkä kolmisen vuotta suurin piirtein keskittynyt erityisesti organisaatiokulttuurien johtamisen esimiestyöskentelyn kehittämiseen tosi monenlaisten organisaatioiden kanssa. Myös teen Miltonilla paljon, mulla on journalistitaustaa, niin teen paljon niin kuin medianeuvonantoa ja kriisiviestintään liittyvää neuvonantoa ja konsultaatiota, mutta sitten tosiaan tämä kulttuuriasioiden parissa painiminen on mun ehkä semmoinen niin kuin kaikkein lähinnä sydäntä tällä hetkellä. Ja mä tosiaan tuohon itseohjautuvuuteen tuossa pari vuotta sitten siitä kiinnostuin erityisesti monestakin syystä. Mä kerron siitä kohta tuossa vähän enemmän, mutta rupesin sitä sitten tosiaan pohtimaan vähän syvällisemmin ja tein siitä tosiaan sen kirjankin. Ja kerron teille kohta vähän lisää siitä, että minkälaisia löydöksiä ja havaintoja tein itseohjautuvuuteen liittyen sen kirjaprojektin yhteydessä. Mahtavaa. Ja tosiaan sellainen tekninen huomautus vielä ennen kuin päästetään Hanna niin kuin enemmän ääneen. Eli tosiaan joistain ennakkotiedoista poiketen, niin tämä webinaari tällä kertaa on etukäteen nauhoitettu, eli ollaan päivää aikaisemmin jo tänne kokoonnuttu keskustelemaan, ja tästä johtuen ei pysytä nyt sitten livenä kysymyksiin vastaamaan. Ja pyydänkin, että mikäli sitten kysymyksiä tulee meidän vieraille tai vaikka itsellenikin, niin sitten LinkedIn olisi se kanava, mitä kautta niitä kysymyksiä kyllä pääsee sitten esittämään, ja pyritään niihin sitten vastaamaan parhaamme mukaan. Mutta pidemmittä puhetta, niin ole hyvä, Hanna, voit aloittaa. Kiitoksia. Tosiaan itse lähestyn näitä asioita aina vähän isommasta kuvasta käsin, se auttaa hahmottamaan niitä taustoja hyvin ja paljon olen tässä työkykyjohtamisessa ja tässä tämänhetkisessä tilanteessa miettinyt sitä, että mitkä asiat tässä tällä hetkellä vaikuttaa
eniten. Ja me ehkä ollaan luettu aika paljon siitä, että megatrendit on niitä tekijöitä ja erityisesti sitten asiantuntijatyö, mutta muutkin työt ovat isossa muutoksessa. Ja taustalla tietenkin on siis ylipäätänsä nopeutuva muutos toimintaympäristössä ja sitä kautta sitten lisääntyvä tietotyö ja teknologia. Ja mä itse tykkään tästä kuvasta, mikä näkyy tuossa oikealla, että se konkretisoi hirveän hyvin sitä, miten se työ automatisoituu ja muuttuu. Ja tämä haastaa meitä aika tavalla. Eli enää vanhat toimintatavat ja työskentelytavat ei toimi. Ja se saattaa sitten heijastella erilaisia työkykyongelmia myöskin, jos niitä ei tunnisteta ja niihin puututa. No mä lueskelin tähän tätä aihetta vähän laaja-alaisemminkin, päivitin omia tietoja, kun mua pyydettiin tähän webinaariin. Ja mua puhutteli hirveästi tämä Deloitten uusi Human Capital Trends raportti, siihen kannattaa ehdottomasti tutustua. Ja mä itse olen vahvasti systeemisen ajattelutavan kannattaja, eli niin kun haluan ymmärtää sen monimutkaisuuden, mikä on asioiden taustalla, ennen kuin lähdetään tekemään asioita. Ja tässä kuvassa mun mielestä hirveän hienosti kietoutuu yhteen tämä teknologia ja humaanisuus. Ja sitten myöskin tavallaan se, että miten organisaatioiden tulisi näitä asioita huomioida. Eli miten niitä tulisi tunnistaa, miten tulisi uudistua ja miten näitä asioita tulisi johtaa. Ja tämä on mun mielestä jollain tavalla niin kuin todella hieno kuva siitä, että se on kerrankin onnistunut yhdistämään näitä kaikkia tekijöitä, jotka tällä hetkellä pitäisi ottaa huomioon. Eli tosiaan siellä on se organisaation tarkoitus, se potentiaali ja se tulevaisuuden perspektiivin ylläpito jatkuvasti. Ja sitten siellä on se yksilöllisyys ja uudistumisen tarve, epävarmuudessa eläminen. Ja toisaalta sitten se teknologian tuomat muutokset ja turvallisuuden tarve, yhteenkuuluvuuden tarve ja toisaalta myös rohkeus. Eli käytännössä tässä niin kuin yhdistyy ne asiat, mitä itsekin olen yrittänyt miettiä, että miten ne saisi kuvattua jollakin tavalla yhteen kuvaan. Ja tämä on siitä mun mielestä aivan loistava kuva. Ja tämä toimii oikeastaan tämän mun esityksen taustalla koko ajan. No niin kuin mä sanoin, niin mä itse lähden aina liikkeelle sieltä niin kuin isosta kuvasta ja organisaatiosta. Työkykyasioihin vaikuttaa sekä organisaation taustatekijät, se työ ja sitten kuitenkin sen yksilön tilanne hirveän vahvasti, mutta ne ei ole mun mielestä toisistaan irrotettavissa olevia asioita. Ja siksi mun mielestä pitää aina lähteä liikkeelle siitä organisaation tilanteesta. Se, että tunnistetaanko organisaation suunta ja sen tuomat uudistumisen tarpeet myös siellä yksilöiden työssä. Ja se, mitä niin kuin itse olen paljon miettinyt, että mikä sitten oikeastaan pysäyttää miettimään sitä, että tehdäänkö oikeita asioita ja oikein. No, tässä koronatilanteessa varmaan moni yritys on joutunut tähän pakon eteen. Eli pakko on yleensä vahva ajuri näihin tilanteisiin, mutta silloin yleensä ollaan jo aika tavalla myöhässä. Mutta tässä koronatilanteessa esimerkiksi, niin hyvin moni yritys on joutunut muuttamaan kokonaan yrityksen suunnan, palvelut ja toimintatavat hyvinkin radikaalisti, mikä tietenkin on sitten vaikuttanut tosi paljon myös siihen työhön. No jos nyt koronatilanne on tämmöinen vähän epänormaali tilanne, niin ylipäätänsäkin on tosi tärkeää se, että organisaatiossa jatkuvasti mietitään sitä tilannekuvaa ja sen jatkuvaa rakentamista ja että sitä arvioidaan, sitä kokonaistilannetta koko ajan. Ja se, mikä on myös tärkeää, että tehdään sitä uudistumista yhdessä ja että se sitten suuntautuu myös sinne tulevaisuuteen. Vaikka maailma on tällä hetkellä hyvin kompleksinen ja monimutkainen ja tulevaisuutta on tosi vaikeaa ennustaa, niin se, että niin kun yritetään yhdessä hahmottaa niitä asioita, jotka siellä taustalla vaikuttaa, niin se auttaa huomattavasti jäsentämään sitä tilannetta. Mä itse kuvaan tätä
tällaisella selkeyttävällä kuvalla, jossa niin kuin lähdetään siitä, että siellä työssä ehkä saattaa niin kuin näkyä jonkinlaisia oireiluita ihmisinä, että siellä niin kuin vanhat toimintatavat ei enää päde, mutta niitä ei välttämättä ymmärretä, että mistä se oireilu johtuu, mistä se johtuu, että yksilöt oireilee tai se työ ei enää suju. Ja siinä tilanteessa pitäisi sitten pystyä pysähtymään, keskustelemaan yhdessä siitä, että minkälaisia asioita se yrityksen toiminnan suunta, joka saattaa olla täysin uudenlainen, niin edellyttää sen henkilöstön täyden potentiaalin hyödyntämisen ja kehittämisen näkökulmasta. Minkälaisia asioita siellä juuri siinä organisaatiossa nousee esiin, joihin ensisijaisesti pitäisi kiinnittää huomiota? Niitä asioita on miljoonia, mutta et se, että niinku tunnistetaan ne tärkeimmät, on äärimmäisen tärkeää. Ja mitä tässä itse olen pohtinut ja nähnyt erilaisia organisaatioita ja sitä kippuiluakin siinä isossa muutoksessa ja sen muutoksen suunnan tunnistamisessa, niin on ainakin hahmottunut tämmöisiä asioita, mitä tuohon olen listannut. Eli se, että siellä on niinku selkeät tavoitteet ja tarina taustalla. Eli se tarina on kaikille kirkas ja siihen on helppo sitoutua ja se on helppo ymmärtää. Toisaalta asiakasymmärrys on tosi tärkeää, koska asiakkaiden tarpeet tällä hetkellä muuttuu hirveän paljon, mikä tarkoittaa sitä, että pitää kyetä uudistumaan sekä palveluiden osalta, että toisaalta myöskin henkilöstön pitää pystyä ymmärtämään se uudenlainen asiakastarve ja sopeuttamaan se oma käyttäytyminen siihen. Työtapojen muutokset, työn sujuvuus, uudenlaiset työn tekemisen tilat, tavat, välineet muuttaa tosi paljon työtä. Niiden tunnistaminen on hirveän tärkeää, että mikä toimii juuri siinä työssä ja organisaatiossa. Henkilöstön kyvykkyys ja osaaminen, johtaminen siinä uudessa ympäristössä ja ylipäätänsä se ihminen kokonaisuutena. Kun näitä asioita hahmotetaan ja jäsennetään yhdessä, niin sen jälkeen pystytään miettimään, että mitkä on ne oikeanlaiset ratkaisut juuri siihen tilanteeseen. Ymmärretään siis ne tekijät, mitkä siellä vaikuttaa siihen työsujuvuuteen, ja silloin pystytään ratkoa oikeita asioita ja oikeanlaisilla keinoin. Ja se, mitä itse haluan korostaa, että mitään sellaista yleisreseptiä ei ole, vaan ne on jokaiselle organisaatiolle yksilölliset ja toisaalta myös niille yksilöille, jotka siellä organisaatiossa toimii, niin yksilölliset. No mitä sitten organisaation uusi suunta ja tämä toimintaympäristön radikaali nopea muutos tarkoittaa henkilöstön näkökulmasta? Mitä tässä on itse nähnyt organisaatioita, niin enää se uudelleen kouluttaminen ja sen uuden osaamisen hankkiminen ei enää pelkästään riitä. Ja organisaatioiden tulisi lisäksi tukea sitä oman henkilöstön, nykyisen henkilöstön muutoskyvykkyyttä ja niiden taitojen vahvistamista, mikä sitten lisää tietenkin sitä työntekijöiden resilienssiä ja myöskin sen organisaation kykyä luovia yhä vaikeammin ennakoitavissa tilanteissa siellä työelämässä. Ja vaikka se työyhteisö sitten kouluttaisikin henkilöstöä, niin se yksilön oma kyvykkyys ja resilienssi korostuu entistä enemmän myöskin sen muutosvauhdin ollessa nopea. Ja enää se perinteiden asiaosaaminen ei välttämättä ole se juttu, vaan entistä enemmän ihmisten taidoissa korostuu ne humaanit taidot ja sitten taas pystytään teknologian avulla tekemään niitä asioita, joissa siellä niin kuin erilaiset ratkaisut pystyy tekemään nopeasti paljon paremmin kuin ihmiset niitä töitä ja korostuu se asiantuntijuus ja se inhimillisyys ja siihen liittyvät asiat ja verkostoitumistaidot ja asiakasymmärrys ja niin edelleen. Ja sitten digitaaliset välineet vapauttaa työntekijän fyysistä paikasta ja nämä olosuhteet sitten vaatii entistä vahvempia itsesäätelyn ja itsensä johtamisen taitoja, minkä moni varmasti on huomannut tässä, kun ollaan korona-aikana tehty paljon etätyötä. No, asiantuntijatyössä korostuu tällä hetkellä selkeitä tiettyjä teemoja. Eli se työ on digitaalisesti välittynyttä ja suuri osa niistä työtehtävistä pystytään tekemään tietokoneilla, älypuhelimilla ja erilaisilla sovelluksilla. Ja tämä moniulottuisuus ympäristöissä
vaatii aivan eri tavalla yksilöiltä ja yhteisöiltä yhä keskeisimmin taitoja hallinnoida myös mielenresursseja. Ja toisaalta sitten nämä uudet työtavat vaatii uudenlaista johtamista ja uudenlaista työn tekemisen kulttuuria. Ja johtamisen pitää entistä enemmän perustua ihmisille annettaviin selkeisiin tavoitteisiin ja säännölliseen yhteydenpitoon. Ja se, mikä mun mielestä on myös hirveän tärkeää tässä uudistumisessa, on se, että johtamisessa uskalletaan antaa ihmisille vapautta ja mahdollisuuksia sen oman työnsä johtamiseen. Mutta tämä vaatii sit kuitenkin entistä vahvempaa otetta siihen oman työn johtamiseen ja toisaalta siihen itseohjautuvuuteen. Ja voidaankin todeta, että asiantuntijatyö ylipäätänsä muuttuu entistä vahvemmin itseohjautuvaksi, mutta samalla myöskin entistä vaativammaksi. Ja se saattaa sitten haastaa myös aika paljon sitä työkykyisyyden kokemusta. Eli tämä on selkeästi havaittavissa tilastojen kautta. Tällä hetkellä mielenterveysongelmat on jo toista vuotta ollut suurin poissaolon syy, ja toisaalta myöskin työkyvyttömyyseläkehakemuksien nousussa se näkyy ja siellä tehdyissä ratkaisuissa, ja taustalla siellä ei ole pystytty näkemään mitään ihan kauhean selkeitä ja konkreettisia selityksiä sille, että mistä se johtuu. Ja itse näen, että tämä niin kuin muutos sinällään, joka haastaa sitä työtä ja sitä yksilöä siellä työssä, niin saattaa vaikuttaa siihen työkykyisyyden kokemukseen. Siellä on informaatiotulvaa, uutta työkulttuuria ja nämä kasvavat osaamisvaatimukset voi kuormittaa ja aiheuttaa sitä uupumisen tunnetta. Toisaalta sitten se, että niin kun mennään tästä vanhasta kankeasta organisaatiosta kohti sitä ketterää ja itseohjautuvaa organisaatiota, sekään ei tapahdu hetkessä eikä ilman kipuilua. Ja se, mikä ehkä niin kuin on hyvä huomioida johtamisessa, on se, että kaikille tämä itseohjautuva työtapa ei tule soveltumaan, joko siitä johtuen, että siellä ei tietotekniset taidot riitä, tai sitten se itseohjautuvuuden puute vaikuttaa siellä taustalla, ja ne saattaa sitten aika radikaalistikin vaikuttaa siihen kokemukseen siitä työssä selviytymisestä. Ja se, mikä ehkä tässä tilanteessa on myös niin kuin huomioitava, on se, että tässä itseohjautuvassa järjestelmässä ja tavassa toimia, mihin ollaan kovasti menossa, niin stressiä saattaa aiheuttaa hyvinkin epäselvät tavoitteet ja se työn jatkuva keskeytyminen, kiire, epäselvät vastuut ja muutoksen jatkuvuus ja se, että siitä työstä ei saa palautetta. Ja kaikesta tästä johtuen, niin siellä saattaa tulla se työn hallinnan ja merkityksellisyyden tunteen katoaminen, mikä sitten tietenkin vaikuttaa hyvin merkittävästi kokemukseen siitä omasta työkyvystä. Ja tähän ilmiöön tarvitaan tosi paljon enemmän tutkimusta, että me ymmärretään tätä ja toisaalta pystytään sitten myöskin luomaan siihen entistä parempia kohdennettuja ratkaisuja. No, tähän ihan lopuksi sitten toteaisin, että miten sitten voidaan tukea ja varmistaa sitä työkykyisyyttä siellä itseohjautuvuuden aikakaudella tässä nykytilanteessa, niin muutoksen suunnan sanottaminen ja sen vaativat toimenpiteet on hirveän tärkeää ymmärtää. Eli palataan siihen, että tunnistetaan se organisaation tilanne ja pystytään sanottamaan se, että minne ollaan menossa, mistä ollaan tulossa ja mitä siinä välissä tapahtuu. Toisaalta sitten tavoitteellinen johtaminen ja sen niin kuin tarinan kirkastaminen. Ihmiset pystyy samaistumaan ja sitoutumaan siihen kirkkaaseen tarinaan, vaikka siellä onkin sitä epävarmuutta ja se toimintaympäristö muuttuu kovasti siinä ympärillä. Niin jos se yrityksen tai organisaation tarina on selkeä ja kirkas, niin on vaikeissakin tilanteissa silloin jatkaa sitä yhdessä tekemistä kohti sitä suuntaa. No sitten selkeät päätöksenteon prosessit ja toisaalta se psykologinen turvallisuus.
Ja yksilötasolla sitten tärkeää tunnistaa se yksilöiden oma tilanne ja tarjota siihen mahdollisuuksia kehittää, tarjota niitä työkaluja ja tietoa itseohjautuvuudessa toimimiseen ja toisaalta niin kuin ymmärtää se, että se itseohjautuvuus on taito, joka pitää ja jonka voi oppia. Eli itseohjautuvan työntekijän pitää osata aika paljon aikatauluttaa sitä työtä, priorisoida, ymmärtää yhteiset ja omat tavoitteet, kommunikoida läpinäkyvästi, luoda ja ymmärtää dataa ja osata myöskin epäonnistua nopeasti. Eli nämä on selkeitä sellaisia asioita, mihin yksilötasolla pystytään vaikuttamaan ja myöskin niin kuin sitä kyvykkyyttä nostamaan. No tähän ihan lopuksi mä palaan siihen kuvaan, mistä aloitin. Tämä on mun mielestä se punainen lanka, eli se, miten organisaatiot ja yksilöt tällä hetkellä tässä muuttuvassa maailmassa selviytyy, niin löytyy aika hyvin näiden elementtien systeemisestä tasapainosta. Eli jos nämä asiat niin kuin tunnistetaan, niitä osataan johtaa datalla, osataan hyödyntää dataa ja osataan niin kuin herkällä korvalla kuunnella ja tunnistaa niitä asioita, niin silloin pystytään saamaan myös henkilöstöstä se paras potentiaali irti jo ennakoivasti. Ja kun se suunta on koko ajan sinne tulevaisuuteen katsova ja sitä tukeva, niin silloin pystytään myös sen niin kuin henkilöstön potentiaali ikään kuin valjastamaan hyvissä ajoin siihen tulevaisuuden suuntaan ja miettimään, että mitä tarpeita siellä pitäisi ottaa huomioon sen organisaation suunnan ja liiketoiminnan suunnan muutosten kautta siihen, että se henkilöstö pysyy siellä mukana. Mutta tässä oli oma osuuteni ja Mia jatkaa sitten tästä itseohjautuvuuden teemasta vähän tarkemmin. Eli ole hyvä, Mia. Eli Hannalle kiitoksia. Mä jatkan itseohjautuvuuden parissa ja puhun tällaisista yleisimmistä myyteistä tai jopa ehkä niin kuin väärinkäsityksistä, jota itseohjautuvuuteen mun mielestä liittyy. Ja ne on hyvä tunnistaa sen takia, että jos ja kun tämmöistä itseohjautuvampaa toimintatapaa ja organisaatiokulttuuria halutaan sinne omaan organisaatioon lähteä rakentamaan ja myös tukea omia ihmisiä itseohjautuvuudessa sekä henkilökohtaisella tasolla, että sitten myös ymmärtää, että mitä se tarkoittaa organisaation näkökulmasta, niin kuin Hanna tuossa lopussa hyvin pointtasi, että tässä on niin kuin kaksi tasoa, jotka täytyy koko ajan pitää mielessä, niin kun nämä ehkä tämmöiset ajatusvääristymät tiedostetaan hyvissä ajoin, niin on ehkä helpompi välttää sitten myös astumasta niihin yleisimpiin sudenkuoppiin, jota tähän itseohjautuvuuteen liittyy. Ennen kuin mennään niihin tarkemmin, niin mä voisin aloittaa ihan kun lyhyesti vaan vähän tämmöisestä niin kuin teoreettisemmasta lähtökohdasta tai viitekehyksestä. Eli ehkä niin kuin alkuun on hyvä ymmärtää se, että mistä me oikeastaan puhumme silloin, kun me puhumme itseohjautuvuudesta. Tämä koko termi ei ole aina edes kauhean selvä, että mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Kun tulkintoja tai kiteytyksiä asiasta on niin kuin monenlaisia, mutta mun yksi kun suosikeista tai oikeastaan niin kuin, mihin mun mielestä kiteytyy tosi hyvin se, että mitä itseohjautuvuus tarkoittaa nimenomaan organisaation näkökulmasta, niin on organisaatiotutkijoiden Michael Wileen ja Amy Edmondsonin tämmöinen kiteytys siitä, että itseohjautuvilla organisaatioilla tarkoitetaan sellaisia organisaatioita, jotka ovat niin kuin radikaalisti hajauttaneet valtaa hyvinkin niin kuin systemaattisella ja myös niin kuin tämmöisellä ikään kuin virallisella tavalla. Eli toisin sanoen se on tehty niin kuin hyvin näkyväksi ja systemaattiseksi se vallan hajauttaminen läpi koko organisaation. Että tämä on oikeastaan niin kuin se organisaatiotason määritelmä. No sitten jos me puhutaan siitä, että mitä itseohjautuvuus tarkoittaa yksilön näkökulmasta ja myöskin sit niin kuin tiimien näkökulmasta, niin siihen sitten taas
mun mielestä tämä hyvinkin jo klassiseksi muodostunut itseohjautuvuusteoria tutkijoiden Richard Ryanin ja Edward Deceyn 90-luvun puolivälissä luoma teoria, jossa siis Ryan ja Desi rupesi tutkimaan sitä, että miksi tietyt tiimit toimivat niin kuin tuloksellisemmin ja tuottavammin kuin toiset tiimit, ja joissa myös niin kuin yhteenkuuluvuuden tunne ja luovuus ja niin kuin se tavallaan se sisäinen ilmapiiri ja kulttuuri on niin kuin parempia kuin toisissa tiimeissä. Ja he tuli sitten siihen tulokseen tutkittuaan niin kuin tosi ison otoksen yli 300 organisaatiosta hyvin niin kuin laajalla skaalalla eri ammattikunnissa olevia ihmisiä, lähes 75 000 ihmistä oli tässä otoksessa, niin tulivat siihen tulokseen, että kun kolme asiaa, eli yhteenkuuluvuuden tunne, omaehtoisuuden kokemus, eli tämä kuuluisa autonomia, josta paljon itseohjautuvuuden yhteydessä puhutaan, ja sitten kyvykkyyden kokemus. Kun nämä kolme asiaa yhdistyvät ja kohtaavat, niin silloin voidaan kun olla aika luottavaisin mieli niin kuin sen suhteen, että itseohjautuvuus on toimivalla pohjalla niin kuin vastuullisella ja energisoivalla pohjalla sekä yksilön näkökulmasta, että sitten tietenkin heijastuu myös siihen niin kuin tiimin toimintaan. Eli vaikka tämä on niin kuin teoria, niin tämä on musta, mä tykkään näyttää tätä sen takia, että tämä on musta hirveän niin kuin käytännönläheinen työkalu myös miettiä sen oman tiimin ja myös oman itsensä näkökulmasta, että kuinka hyvin tai huonosti nämä kolme asiaa mun omassa työssä ja mun lähitiimissä niin kuin toteutuu. Koska jos mä esimerkiksi jostain syystä koen, että mulla saattaa olla niin kuin hyvinkin kyvykäs tunne mun omaa työtä kohtaan, mulla saattaa olla sellainen olo, että mä oon tämän homman ammattilainen, mä osaan tämän kyllä, mä oon aika hyvä tässä, ja myös mun niin kuin autonomian kokemus on niin kuin hyvällä tasolla, että mä koen, että mulla on niin kuin riittävästi vapautta ja vastuuta, ne on sopivassa balanssissa, mutta sitten syystä tai toisesta mä jostain syystä en tunne kuuluvani joukkoon, mulla on ehkä vähän jotenkin ulkopuolinen olo tai musta tuntuu, että mun näkemyksillä ei ehkä ole yhtä paljon arvoa kuin jonkun toisen näkemyksillä ja näin poispäin, niin mikä ikinä se syy sit onkaan, niin vaikuttaa heti siihen, että et kuinka hyvin tai huonosti se itseohjautuvuus niin kun toimii. Niin sen takia tämä on minusta niin kaikessa yksinkertaisuudessaan niin hyvä työkalu myös esimerkiksi tiimin vetäjille käydä oman porukan kanssa niin keskustelua siitä, että miten hyvin meillä nämä kolme asiaa tässä tiimissä ja myöskin omassa työssä toteutuu. Hyvä. Tämä tästä niin kuin teoreettisemmasta viitekehyksestä sekä organisaation että sitten niin kuin yksilön ja tiimin näkökulmasta. Sitten se, minkä takia mä itse kiinnostuin niin kuin tästä itseohjautuvuudesta vähän enemmän tuossa pari vuotta sitten, oli oikeastaan se, että mä rupesin huomaamaan, että julkisessa keskustelussa ja mediassa puhuttiin aiheesta aika ihannoivaan sävyyn. Monesti esillä olleet yritykset oli tällaisia uuden ajan startuppeja, jotka oli alun perinkin perustettu niin kuin itseohjautuvuuden periaatteelle, ja niistä puhuttiin niin kuin vähän siihen sävyyn, että ne on tällaisia onneloita, jossa kaikilla on suuri vapaus ja hipsitään siellä toimistolla villasukissa ja perjantaisin pelataan biljardia ja juodaan kaljaa ja syödään pizzaa ja luovuus kukkii ja kaikki ovat niin kuin yhtä suurta onnellista perhettä ja kreataan niin kuin, huikeita asioita. No sitten se todellisuus kuitenkin, joka löi kasvoille aika monesti paitsi ihan henkilökohtaisesta näkökulmasta, niin myös tosi monien asiakasyritysten kanssa, joiden kanssa olin itse tekemisissä, niin törmäsi itse asiassa enemmän kuin tähän energisoivaan ja luovuutta synnyttävään ihanaan puoleen, niin törmäsikin niin kuin siihen, että hitto, se on kyllä niin kuin vaikeaa itse asiassa. Että
Et me ollaan nyt niin kun yritetty rakentaa tämmöistä itseohjautuvampaa toimintatapaa, varsinkin siis tämmöiset yritykset, jotka on niin kun perinteisesti rakentuneet hyvin hierarkkisiksi ja rupesivat tekemään sit tätä muutosta, niin erityisesti he niin kun törmäsivät siihen, että se ei ollutkaan ihan niin vaikeaa. Me lähdettiin siihen hirveällä innolla, mutta sitten muutaman vuoden kuluttua huomattiinkin, että me ollaankin vähän niin kun kaaoksessa ja ihmiset on uupuneita ja ne ei oikein tiedä, mitä ne tekee ja mitä niiltä odotetaan ja kuka tätä nyt johtaa ja näin poispäin. Eikä tämä ollut vaan edes perinteisesti hierarkkisten organisaatioiden ongelma, vaan ihan samojen ongelmien kanssa ovat painineet myös sellaiset yritykset, jotka ovat alun perinkin perustettu niin kuin itseohjautuvuuden periaatteelle. Ja tämä ilmiö rupesi näkymään sitten, niin kuin Hannakin tuossa viittasi, niin on ruvennut näkymään sitten myöskin työterveyslääkärien vastaanotolla. Tämä on pikkasen jo vanha sitaatti, mutta pätee edelleen itse asiassa jopa suuremmassa määrin kuin mitä vielä tuossa pari vuotta sitten. Ja niin kuin tuossa Hanna viittasi, niin me tarvitaan enemmän tutkimusta. Me ei ihan tiedetä vielä sitä, että mistä kaikesta nämä mielenterveyden ongelmat esimerkiksi työelämässä johtuu, mutta hyvin yksi niin kuin erittäin vahva veikkaus niin sanotusti on se, että syitä voidaan lähteä hakemaan myös tältä itseohjautuvuuden vaateen niin kuin takaa. Ja tämä ristiriita niin kuin tämän julkisen kuvan ja sitten sen todellisuuden välillä rupesi kiinnostamaan mua sitten sen verran paljon, että mä päätin, että mä pikkasen syvällisemmin yritän perehtyä tähän aiheeseen ja yritän niin kuin vastata siihen, että mitä se itseohjautuvuus oikeastaan niin kuin tarkoittaa, mitä se ei tarkoita, mitä se tarkoittaa johtamisen näkökulmasta, organisoitumisen näkökulmasta, yksilön näkökulmasta, tiimityöskentelyn näkökulmasta, mitä se on ja mitä se ei ole ja mitä me voitaisiin niin kuin oppia siitä mitä me siitä tähän mennessä niin kuin tiedetään. Ja tästä mä tosiaan sitten tein kirjan ja yritin siinä näihin kysymyksiin vastata ja mä seuraavassa käyn nyt läpi vähän niitä tavallaan keskeisiä havaintoja, joita tein tätä kirjaa tehdessä. Ja nämä liittyy just nyt niihin väärinkäsityksiin ja myytteihin, joita mun mielestä niin kuin itseohjautuvuuteen liittyy. Niistä ensimmäinen on se, että jostain syystä meille on monissa paikoissa syntynyt sellainen käsitys, että itseohjautuva organisaatio tarvitsisi niin kuin vähemmän johtamista. Et nyt kun ne ihmiset siellä johtaa itse itseään, niin mihin enää nyt sit tarvitaan oikeastaan johtajia. Ja tosi monissa organisaatioissa on myös päälliköiden määrää vähennetty radikaalisti, kun määrällisesti meillä on johtajia vähemmän monissa paikoissa kuin aikaisemmin. No, tämähän ei välttämättä ole tietenkään huono asia, mutta tässä on semmoinen kääntöpuoli, että me ei olla ehkä ihan ymmärretty sitä, että itseohjautuva organisaatio tarvitsee itse asiassa enemmän johtamista kuin semmoinen perinteinen niin kuin hierarkkisesti rakennettu organisaatio. Ja tämä johtuu ihan siitä, että kun toimitaan itseohjautuvassa ympäristössä, niin se just se suunnan näyttäminen ja osoittaminen, josta Hannakin puhui, on ihan älyttömän tärkeää. Ja tähän sitä johtamista niin kuin erityisesti tarvitaan. Koska hirveän herkästi käy niin, että jos sitä suuntaa ei ole ja siihen, kun sen ympärille rakennettua tarinaa ja merkityksellisyyttä ei ole kommunikoitu riittävän selkeästi ja inspiroivasti, niin ihmiset lähtee kun ohjautumaan kukin omaan suuntaansa. Ja sehän ei ole niin kuin minkään organisaation näkökulmasta niin kuin toivottava asia. Eli me tarvitaan tosi vahvasti sitä suunnan näyttämistä ja myöskin niin kuin hyvin vahvasti sitä nimenomaan sitä ihmisten johtamista. Eli enemmän kuin sitä asioiden johtamista, joka oli ehkä enemmän siinä hierarkkisessa maailmassa loppujen lopuksi johtaminen oli siinä aika helppoa, koska meillä oli ne tietyt entiteetit, tietyt numerot, määrät, tämän tyyppiset asiat, joita me johdettiin, ja sitten se johtaja tuli ulos sieltä kulmahuoneesta ja sanoi, että näin me nyt ruvetaan tekemään ja alkakaa niin kuin toteuttaa. Kun sitten taas itseohjautuvassa organisaatiossa johtavassa asemassa olevan ihmisen täytyy olla tosi perillä niistä omista ihmisistään ja heidän kyvykkyyksistään, kompetenssistaan, toiveistaan, elämäntilanteistaan,
missä kukakin tarvii apua, tukea, toiset ei tarvii ollenkaan, toiset tarvii enemmän kuin jotenkin niitä reunaehtoja ja niin kuin määrittelyä sille oman työn sisällölle, toiset taas ei tarvii semmoista niin kuin ollenkaan. Eli tässä tämä tämmöinen varmasti termi palveleva johtaminen on monelle tuttu, niin se on mun mielestä semmoinen asia, jota tässä itseohjautuvassa organisaatiossa nimenomaan tarvitaan, ja se on itse asiassa aika vaativa laji. Toinen myytti, joka itseohjautuvuuteen liittyy, on se, että me ollaan tähän oikeastaan näihin päiviin asti myös niin kun organisaatiotutkimus on lähtenyt siitä hypoteesista, että mitä enemmän ihmisillä on autonomiaa, niin sitä onnellisempia he ovat. Ja tämä käsitys on oikeastaan ihan vasta viimeisen vuoden aikana kun kumottu, jos ei nyt täysin, niin ainakin niin kuin suurelta osin. Ja on ymmärretty enemmän niin kuin se, että autonomia lisää onnellisuutta ja työtyytyväisyyttä niin kuin vain tiettyyn rajaan asti. Eli mitä monimutkaisemmassa ja ennakoimattomammassa maailmassa me elämme, niin sitä enemmän ihmiset kaipaa myös niin kuin tietynlaista selkeyttä, reunaehtoja, tietynlaisia rajoja sille oman työn tekemiselle. Koska se rajattomuus ja kaiken kun mahdollisuus, tavallaan niin kuin, että kaikki on mahdollista, niin se tekee meitä aika onnettomiksi, ja myös se tekee meitä aika onnettomiksi, jos me ei tiedetä, että mitä me oikeastaan ollaan täällä tekemässä ja miksi. Kolmas asia, johon helposti tai usein kanssa törmää, on se, että me jotenkin ajatellaan niin, että on olemassa hierarkkisia organisaatioita, ja sitten on olemassa niin kuin täysin hierarkiasta vapaita organisaatioita. Ja nämä organisaatiot ovat sellaisia, jossa niin kuin on lähdetty siitä, että hierarkia on lähtökohtaisesti aina niin kuin huono asia. No, hierarkiahan ei niin kuin määritelmällisesti ole hyvä eikä huono asia, vaan sehän on sellainen, jollaiseksi me sen rakennamme. Jos hierarkia tarkoittaa sitä, että se estää meitä tekemästä asioita, se hidastaa päätöksentekoa, se hidastaa yrityksen kykyä muuttua, se rajoittaa ihmisten työn tekemistä, luovuutta, kasvun mahdollisuuksia, tämän tyyppisiä asioita, niin silloin se tietenkin on pahasta. Mutta hirveän monissa organisaatioissa tarvitaan kuitenkin jonkinlaista hierarkiaa, jotta se työ olisi paremmin organisoitua ja ihmiset olisi paremmin perillä siitä, että mikä mun homma oikeastaan on ja mikä mulle ei kuulu, ja sitä kautta sitten taas auttaa sitä, että me ei ajauduta niin kuin ylikuormittumisen tilaan. Eli mä itse henkilökohtaisesti olen vahvasti sitä mieltä, että tämmöiset mainospuheet siitä, että meillä on nolla hierarkia, ei itse asiassa ole edes totta, koska kaikissa ihmisyhteisöissä ihmiset muodostavat aina jonkinlaisen hierarkian, riippumatta siitä, onko heitä 5 vai 5 000 vai 15 000. Eli aina on niitä, joka ikisessä organisaatiossa on niitä ihmisiä, joilla on määritelmällisesti enemmän valtaa kuin toisilla ihmisillä. On toimitusjohtajia, liiketoimintajohtajia, tiiminvetäjiä, mitä ikinä ne sitten onkaan. Niin tämä tavallaan, että me niin kun puhutaan aina siitä, että hierarkia on pahasta ja huonoa ja estää meitä tekemästä hienoja asioita ja muuta vastaavaa, niin mä tätä haluaisin niin kun tosi vahvasti haastaa, koska mitä itseohjautuvampaan maailmamme mennään, niin sitä tärkeämpää on myös ymmärtää se, että jokainen organisaatio tarvitsee jonkinlaiset rakenteet. Muuten ajaudutaan hyvin helposti kuin kaaoksen omaiseen tilaan. Neljäs myytti, joka itseohjautuvuuteen liittyy, on se, että me jotenkin ajatellaan niin, että ihmiset olisi luontaisesti hyviä johtamaan itse itseään. No, kukaan meistähän ei synny itseohjautuvana. Se on taito, jota täytyy koko ajan opetella. Toisille se on luontevampaa, helpompaa kuin toisille. Tämä on kai aika selvää, mutta oli tämä luontevaa tai ei, niin silti meidän niin kuin kaikkien täytyy sitä treenata. Ja niin kuin Hanna tuossa aikaisemmin totesi, niin se on taito, jonka jokainen voi oppia. Ja samaan aikaan se on asia, joka ei sovi kaikille. Monissa yrityksissä, organisaatioissa on paljon ihmisiä, jotka kokevat suorastaan kauhua siitä,
että heillä yhtäkkiä on pöydällä todella paljon asioita, joista heidän oletetaan esimerkiksi tekevän itsenäisesti päätöksiä ilman, että he tuntevat niin kuin ollenkaan varmuutta siihen asiaan, ilman, että he tuntevat, että he saavat siihen niin kuin sparrausapua jonkun, jonka kanssa niin kuin pallotella sitä asiaa, joku, joka toimii niin kuin selkänojana, koska on paljon ihmisiä, joita yksinkertaisesti vaan tosi paljon niin kuin pelottaa se, että he joutuvat tekemään esimerkiksi yksin päätöksiä. Eli tämä on myös semmoinen niin kuin organisaatiossa tunnistettava asia, että minkä verran kukakin tarvitsee tässä asiassa apua, tukea, mikä on se valmiustaso, halukkuustaso niin kuin toimia itseohjautuvasti. Ja tässä jälleen kerran sitä johtamista tarvitaan ja se esihenkilöiden rooli niin kuin korostuu. Ja sitten ehkä viimeisenä vielä se, mistä puhuin tuossa aluksi, että ylipäätään se, että ei kannata koskaan olettaa, että ihmiset jakavat yhteisesti ymmärryksen siitä, että mitä itseohjautuvuus tarkoittaa. Suomen kielessähän, jos me katsotaan esimerkiksi kotimaisten kielten tutkimuskeskusta, joka niin kuin määrittelee suomen kielen sanoja, niin siellä kotus ei edes tunne sanaa itseohjautuvuus. Eli tämä on niin kuin hyvin uusi ilmiö myös niin kuin tässä mittakaavassa ja tarkoittaa sitä, että meillä voi olla hyvin erilainen ymmärrys kullakin siitä, että mitä se itseohjautuvuus oikeastaan niin kuin on. Ja sen takia kaikissa organisaatioissa pitäisi lähteä siitä, että ensin määritellään yhteisesti, että mitä se tarkoittaa meidän kontekstissa. Mitä se tarkoittaa juuri meille, miksi me sitä haluamme, mitä se meillä ei tarkoita, mitä hyvää sen ajatellaan meille tuovan, mitä sudenkuoppia me siihen liittyen tunnistetaan ja näin poispäin. Eli se määrittely siitä, että mitä itseohjautuvuus juuri meidän kontekstissa tarkoittaa, on ihan supertärkeää. Yes. Ja niin kuin vielä ehkä siitä, että tutkimuksista tiedetään myös se, että tila, jossa ihminen on vastaanottavaisimmillaan uuden oppimiselle ja kehittymiselle, on sellainen tila, jossa psykologisen turvallisuuden kokemus ja tunne on korkealla, ja myöskin hänen kokemus ja tunne siitä, että mulla on sopiva määrä vastuuta ja vapautta. Eli se semmoinen niin kuin vastuun, mä en ihan tiedä, mikä on paras suomennos sanalle accountability, mutta ymmärrätte varmasti, mitä tarkoitan. Eli se semmoinen, juuri se autonomian niin kuin semmoinen sopiva balanssi on ehkä niin kuin paras suomennos. Niin kun me ollaan niin kuin sillä tasolla, niin silloin ihminen on myös niin kuin vastaanottavaisimmillaan kaiken uuden oppimiselle ja kehittymiselle. Ehkä tässä korona-aikana tämä on puhuttu paljon myös tästä etätyöapatiasta ja ehkä jopa vähän niin kuin tällaisesta ahdistuksenkin tilasta, niin musta tämä aika on ehkä niin kuin hyvin tavallaan osoittanut myös tämän kuvan ikään kuin todenperäisyyttä niin kuin siinä mielessä, että mehän ollaan monesti nyt oltu vähän semmoisessa tilanteessa, että meillä psykologinen turvallisuus ei ole kovin korkealla tasolla, ja samaan aikaan monilla, kun ollaan siirretty tähän voimakkaaseen etätyömoodiin, niin toisaalta myös niin kuin vastuut on ehkä kasvanut, ja semmoinen hallinnan tunne on monilla ehkä niin kuin vähän kadonnut, ja just se balanssi niin kuin sen vastuun ja vapauden välillä on keikahtanut ehkä vähän epäterveeseenkin asentoon, ja samaan aikaan ollaan eletty niin kuin hyvin tällaisessa turvattomassa tilassa, ja monissa paikoissa yritysten kulttuuri on kanssa aikamoisessa testissä tällä hetkellä, että miten me luodaan sitä psykologista turvallisuutta ja luottamusta tällaisissa olosuhteissa. Ja se on ehkä niin kuin näkynyt siinä, että me ei ehkä olla tällä hetkellä oltu kaikkein luovimmillamme valmiina kehittämään uutta, innovoimaan, keksimään uusia ideoita ja näin poispäin. Eli toisin sanoen se psykologisen turvallisuuden niin kuin korkea aste ja niin kuin kokemus siitä, että mulla on, mä voin luottaa mun organisaatioon ja omaan johtoon ja myöskin siihen omaan
omaan työhöni niin paljon, että mä myös uskallan ottaa riskejä ja sitä kautta kasvaa ja kehittyä. Sitten samaan aikaan ehkä niin kuin on hyvä jotenkin muistaa myös se, että nyt kun me eletään postmodernissa yhteiskunnassa, jossa varsinkin niin kuin tieto- ja asiantuntijatyöläiset ovat hyvin monen eri kanavan vähän niin kuin orjia, jopa voisi sanoa. Meillä on erittäin paljon erilaisia digitaalisia niin kuin alustoja, joissa me ollaan ikään kuin koko ajan saatavilla ja tavoitettavissa, niin on hyvä ehkä myös ymmärtää se, mistä myös tällä hetkellä tutkimuksessa puhutaan, tällaisesta sidotun autonomian, tied autonomy -käsitteestä, joka niin kuin tarkoittaa sitä, että vaikka meillä on niin kuin tieto- ja asiantuntijatyössä, meillä on siihen työn sisältöön ja siihen liittyviin päätöksiin meillä on aika korkeakin autonomia, niin samaan aikaan meidän on äärimmäisen koko ajan niin kuin vaikeampaa hallita esimerkiksi meidän omaa aikaa ja sitä, että miten me ollaan tavoitettavissa ja ei olla tavoitettavissa. Ja me ollaan tosi paljon riippuvaisia myös eri sidosryhmien, eri kohderyhmien niin kuin aikatauluista ja näin poispäin. Eli tässäkin niin kuin tavallaan jotkut tutkijat ovat niin kuin jopa sitä mieltä, että tässä ajassa tieto- ja asiantuntijatyöläisen autonomia on niin kuin jopa illuusio juuri sen takia, että me ollaan hyvin sidottuja niin kuin erilaisiin välineisiin ja sitä kautta hyvin sidottuja myöskin niin kuin toisten ihmisten meille asettamiin aikatauluihin. Nyt Mia, kun ajanhallinnasta puhut, niin sen verran joudun tässä valitettavasti tulemaan väliin, että käydään tämä, sun on tämä to-do-lista tässä vielä, niin käydään se läpi ja meillä alkaa valitettavasti tässä aika loppua, niin sieltä tärkeimmät nostot. Hyvä, kun pidit huolta kellosta, koska mulle käy aina näin, että kun lähtee moottori käyntiin, niin sitä on vaikeaa sitten enää pysäyttää, mutta tämä on tosiaan mun viimeinen slaidi, ja tässä oikeastaan niin kuin mä oon yrittänyt tehdä tällaista vähän niin kuin, tosi simppeliä ikään kuin listaa siitä, että mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota sekä itsensä näkökulmasta ja sitten myös niin kuin omassa organisaatiossa johtamisen näkökulmasta ja sen tiimityön näkökulmasta, mitä asioita niin kuin kannattaa ottaa huomioon, jotta se itsejohtuvuus ei muodostuisi ahdistavaksi ja kuormittavaksi asiaksi. Ja tästä oikeastaan sanon vain sen, voitte tähän perehtyä sitten vielä niin kuin tarkemmin itse, mutta tästä nostaisin oikeastaan nyt vain tämän kohdan 3, eli ei-sanomisen, joka on ihan äärimmäisen tärkeää. Eli se, että me uskalletaan myös sanoa, että nyt mä en pysty ottaa enempää. Mun kaistalle ei mahdu nyt tällä hetkellä enempää. Koska kukaan organisaatiossa ei pysty sitä teidän omaa työtilannetta tietämään yhtä hyvin kuin te. Ja itseohjautuvissa organisaatioissa on hirveän helppo ajautua sellaiseen tilanteeseen, jossa pöydällä on vain yksinkertaisesti liikaa. Ja tämä johtuu osittain myös siitä, että kun meillä ei ole enää niitä selkeitä toimenkuvia, että mikä kuuluu kenenkin pöydälle, niin ollaan hyvin herkästi sellaisessa tilanteessa, että kun ei oikein tiedetä, että kenen tontille se kuuluu, niin sit se on vähän semmoista epämääräistä huutelua, että kuka voisi ottaa koppia, kuka voisi hoitaa, sitten se saattaa sua kiinnostaa ja sitten sä otat sen sun pöydälle ja huomaat, että hitto, mullahan on tässä nyt niin kuin ihan hemmetisti niin kuin liikaa. Eli se semmoinen ei-sanominen ja omien rajojen niin kuin tosi tarkka ja tiukka tunnistaminen on henkilökohtaisesta näkökulmasta niin kuin ihan kaiken A ja O. Ja tässä tarvitaan myös sitä esihenkilön apua varsinkin sellaisten henkilöiden kohdalla, joilla on vaikeuksia tunnistaa niitä omia rajojaan. Mutta tästä oikeastaan ei sen kummempaa. Kiitoksia mun puolesta ja pahoittelut, jos vedin pari minuuttia yliajalle. Ei haittaa ollenkaan. Kiitos tosi paljon, ihan mielettömän hyvät esitykset, ja tässä olisi varmasti vielä silleen, että itsekin nousi tosi paljon kysymyksiä ja ajatuksia ja muuta, mutta täytyy jatkaa sitä vaikka sitten siellä LinkedInin puolella, koska ollaan sitouduttu tiettyyn aikamääräiseen, mutta tolleen, että jos nostaa tuolta muutamia juttuja, niin mun mielestä ihan älyttömän hyvin niin taklattu noita itseohjautuvuuden tavallaan niitä myyttejä, että jotenkin itse tuntuu myös siltä, että paljon puhutaan itseohjautuvuudesta silleen, just, että oletetaan esimerkiksi, että se on vaan sitä, että vastuu siirtyy ikään kuin sinne itseohjautuvalle työntekijälle, mutta toi just, että jos tavallaan
niin kuin ihmisiä johdetaan, niin siinä varmaan täytyy käyttää aika paljon aikaa siihen ihmisiin tutustumiseen ja aidosti niiden valmentamiseen ja keskustelemiseen heidän kanssaan ja näin. Et mun mielestä vaikka nostitkin sen kolmoskohdan sieltä, niin mun mielestä se neloskohta, että vaadi esimieheltäsi paljon, niin tavallaan kulkee kyllä mulla kanssa vahvana siinä, että näin toivon myös esimiehenä, että minulta vaaditaan paljon. Se ehkä sieltä. Ja itse ehkä sieltä Hannan jutusta just toi, että tällainen niin kuin, työhyvinvoinnin johtaminen jotenkin tuli ehkä sellainen ajatus mieleen, että voisiko se olla sellainen ehkä tässä kohtaa tavallaan kilpailukeino organisaatioiden tai työnantajien kannalta, kun kilpaillaan kuitenkin nyt niistä asiantuntijoista, jotka sitä hommaa tekee ja pitää saada ne huiput itselle, niin mikäli nämä asiat ei ole kunnossa, niin se ei välttämättä ole sellainen, mikä houkuttelee sitten myöskään työntekijöitä liittymään tavallaan meidän organisaatioihin. Tämä ehkä itsellä sellaisena päällimmäisenä. Mutta keskusteltavaa varmaan riittäisi tosi paljon. Valitettavasti tässä kohtaa joudutaan lopettamaan, mutta todella isot kiitokset teille. Oli mielestäni äärimmäisen mielenkiintoiset esitykset. Toivottavasti meidän kuuntelijatkin sai niistä paljon. Ja nyt sitten vaan kysymyksiä Mialle ja Hannalle sinne vaikka LinkedInin puolelle, niin varmaan sitten saatte niihin vastauksia myöskin. Kiitos paljon vielä järjestäjän puolesta ja mukavaa työviikon jatkoa teille. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia.